Mä oon tosiaan Pesosen Tiina ja viimeistelen väitöskirjaa tuolla Oulun yliopistossa ja väitöskirjassa on tutkinut kotihoidon asiakkaiden aistivajeita, eli heikentynyttä näköä ja heikentynyttä kuuloa. Ja siihen liittyen sitten pyydettiin tähän tilaisuuteen kertomaan vähän näön ja kuulon merkityksestä osana sitä toimintakykyistä ikääntymistä. Sisällöstä lyhyesti. Mä ajattelin, että mä käytän nyt pikkusen aikaa myös siihen, että mitä sillä heikentyneen näön ja kuulon niin kuin määritelmät, mitä sillä tarkoitetaan ja vähän avaan myös niitä yleisimpiä syitä siellä taustalla. Ja mennään sitten siihen päivän pihviin, eli aistivajeiden yhteydestä sinne ikääntyneiden toimintakykyyn. Tarkastelen vähän yleisesti tutkimusten perusteella, mutta myöskin sieltä mun oman väitöskirjatulosten mukaan. Ja sitten lopuksi vähän myös heikentyneen näön yhteyttä sinne kaatumisiin. Mutta ensin jos katsotaan vähän näitä heikentyneen näön ja heikentyneen kuulon määritelmiä, niin meillähän ei ole olemassa yhtä ainutta universaalia määritelmää näille. Vähän riippuu, että miten sitä heikentynyttä näköä tai kuuloa on niin kuin tunnistettu, niin sitä kautta niitä määritelmiäkin on tosi niin kuin lukuisia. Mutta ehkä semmoiset kliiniset mittaukset, kliiniset määritelmät on niitä kultaisia standardeja täälläkin puolella ja näkemisen osalta tai näköä arvioidaan yleensä näön tarkkuuden perusteella ja WHO-luokituksen mukaan, jos näön tarkkuus jää alle 0,5, niin voidaan sanoa, että näkö on heikentynyt. Normaali näön tarkkuus tai jo semmoinen hyvä näön tarkkuus on 1,0. Se, mikä on tärkeää huomata, niin tämä WHO-luokitus tai WHO-määritelmä, niin tämä sisältää sekä pysyvästi heikentyneen näön, mutta myös korjattavissa olevan heikentyneen näön. Ja mä kohta kerron, että miten nämä jakautuu. Ja on tärkeää myös huomata, että tämä heikentynyt näkö ei ole synonyymi näkövammaisuudelle, että sitten näkövammaisuus on vielä siellä tavalla alajoukko, joilla niin kuin on vielä vaikeammin heikentynyt se näkö ja se on pysyvä. Ja kuulon puolella sitten niin sitä kuuloa määritellään yleisesti tämmöisten niin kuin kuulokynnysten mittaamisen kautta ja siellä WHO määrittelee näön heikentyneeksi, jos henkilö kuulee yli 20 desibelin ääniä. Ja on hyvä huomata, että kuulon puolella mennään sillä tavalla, että mitä pienempi luku, niin sen paremmin henkilö kuulee, ja näön puolella mitä pienempi luku, niin sen huonommin henkilö näkee. Eli nämä menee sillä lailla asteikot päinvastoin. Mutta sitten tosiaan niin tutkimuksessa käytetään tosi paljon monia muitakin määritelmiä kuin tämmöisiä kliinisiä mittauksia. Ja esimerkiksi mun väitöskirjassa niin mähän käytän RAI-arviointeja, jolloin mun se heikentyneen näön ja kuulon määritelmä perustuu siihen RAI-arviointiin, joka on tietenkin huomattavasti subjektiivisempi arvio kuin tämmöinen kliininen mittaus. Mutta sitten jos mietitään, että mitkä ne on ne yleisimmät syyt näiden aistivajeiden taustalla, ehkä erityisesti ikääntyneillä, niin heikentyneen näön osalta niin yleisimmät syyt on korjaamaton taittovirhe. Noin puolet heikentyneestä näöstä tutkimusten mukaan johtuu siitä, ja kaihista johtuu sitten noin 20%. Nämä on korjattavissa olevia tilanteita. Eli itse asiassa valtaosa, ainakin tutkimusten mukaan, aistivajeesta, niin kuin heikentyneestä näöstä olisi korjattavissa. Toki siellä on sitten ikääntyneillä, toki tämmöisten silmäsairauksien riski kasvaa, ja sitten silmäsairauksien osaltahan on tosi tärkeää, että ne tunnistetaan riittävän ajoissa, hoito aloitetaan riittävän ajoissa, että ei syntyisi niitä pysyviä vaurioita, eikä mahdollisesti niin kuin mentäisi sinne näkövammaisuuteen asti. Heikentyneen kuulon osalta taas niin ikääntyneillä yli 90% johtuu ikäkuulosta, ja tämä ikäkuulo on pysyvä vaurio. Tarkoittaa sitä, että siihen ei ole olemassa mitään hoitoa, niitä vaurioita ei voida sieltä korjata, mutta sitten taas täällä puolella niin kuulokojeilla hyvin tehokkaasti ja aika usein niin pystytään kompensoimaan sitä kuuloalenemaa. Mutta on kuitenkin arvioitu, että kuulokoje on käytössä tällä hetkellä vain puolella
jotka siitä hyötyisi. Ja Suomessa on se tilanne, että kuulokojeiden käyttö aloitetaan noin 10 vuotta liian myöhään. Eli vaikka aistivajeet periaatteessa lisääntyy iän myötä, niin suurta osaa niitä voidaan hoitaa ja kompensoida. Että haluan ehkä sitä myyttiä myös vähän tässä nyt tuoda tai niin kuin kaataa, että aistivajeet olisi jotenkin välttämätön osa, että se kuuluisi ikääntymiseen ja niille ei mitään voitaisi tehdä. No, sitten tein tämmöisen kuvion, tämä ehkä taustottaa jonkun verran myös mun väitöskirjan niin sitä teoriaa-osaa. Eli me tiedetään jo aikaisemmista tutkimuksista kyllä se, että heikentynyt näkö ja heikentynyt kuulo vaikuttaa hyvin laaja-alaisesti toimintakykyyn, ja se itse asiassa vaikuttaa kaikkiin toimintakyvyn eri osa-alueisiin. Heikentynyt näkö ja kuulo molemmat, niin ne on yhteydessä tuonne heikentyneeseen fyysiseen toimintakykyyn, esimerkiksi liikkumista voi hankaloittaa. Ne on yhteydessä heikentyneeseen sosiaaliseen toimintakykyyn. Tiedetään, että valitettavan tehokkaasti aistivajeet eristää, ne lisää yksinäisyyttä. Myös yhteydessä heikentyneeseen psyykkiseen toimintakykyyn, masennusoireet, lisääntyneisiin masennusoireisiin, ja tämmöinen masennusriski kasvaa. Ja sitten myös viime vuosina on yhä enenevissä määrin tutkittu tätä yhteyttä kognitiiviseen toimintakykyyn. Ja tällä hetkellä sekä heikentynyt näkö että heikentynyt kuulo on tunnistettu muistisairauksien riskitekijöiksi, ja minulla on siitäkin tuossa seuraavalla dialla. Ja tietenkin sitten, kun tämä toimintakyky heikkeni, niin sehän lisää sitten esimerkiksi kaatumisriskiä, mitä Katriinakin toi tuossa äsken esille. Palvelutarve kasvaa, kun toimintakyky heikkenee, ja se voi heijastua sitten myös sinne hoitoaikaan. Tarvitaan lisää sitä hoitoaikaa. Mutta tosiaan otin yhden kuvion, tämä ei ole siis mun tutkimuksesta, tämä on Lancetin julkaisu. Lancet pitää tämmöistä muokattavissa olevien muistisairauden riskitekijöiden listaa, ja tämä lista on päivitetty viime vuonna, ja tähän listalle viime vuonna nousi myös heikentynyt näkö. Kuulo tässä on ollut mukana jo pitkään. Se mikä tässä, ja tosiaan nämä molemmat on nyt tunnistettu muokattaviksi oleviksi muistisairauksien riskitekijäksi. Se mikä tästä tekee merkittävän on se, että näiden aistivajeiden rooli on aika merkittävä, että jopa niin kuin ainakin teoreettisesti niin 99% muistisairauksista voitaisiin väestötasolla välttää, jos aistivajeet voitaisiin eliminoida. Ja se on yhtä paljon kuin täällä liikkumattomuus, tupakointi, diabetes, kohonnut verenpaino ja ylipaino yhteensä. Eli puhutaan tosi merkittävästä asiasta. No sitten päästään vähän jo sinne mun väitöskirjan niin kuin tutkimusten tuloksiin. Ensinnäkin voi sanoa sen, että ainakin railla arvioituna niin aistivajeita esiintyy kotihoidon asiakkailla suhteellisen paljon. Eli noin puolella oli jonkinlainen ja jonkinasteinen aistivaje. Toki suurin osa niistä oli lieviä, mutta jo nämä lievät aistivajeet oli yhteydessä heikentyneeseen toimintakykyyn, ihan kaikkiin toimintakyvyn eri osa-alueisiin. Ja se, mikä siellä nousi esille, niin tietenkin se, että sillä aistivajeen vaikeusasteella on merkitystä. Eli pääsääntöisesti, mitä vaikea-asteisempi se aistivaje oli, niin sitä vahvimmin se oli yhteydessä siihen heikentyneeseen toimintakykyyn. Poikkeuksen tässä teki yksinäisyyden kokemus. Siellä tavallaan tämä yhteys korostui enemmän niissä lievissä aistivajeissa. No sitten siellä tuli myös niin kun, systemaattisesti esille se, että nämä kaksoisaistivajeissa nämä yhteydet oli niin kuin vahvemmat kuin yhden aistin vajeessa. Eli tutkin myös niitä tilanteita, kun henkilöllä oli sekä näkö että kuulo heikentynyt. Ja tämmöinen kaksoisaistivaje oli noin 13% kotihoidon asiakkaista. Siellä tuli tärkeänä havaintona myös se, että tämmöinen kohtalainen kautta vaikea kaksoisaistivaje
lisäsi heikentyneen kognitioesiintyvyyttä 18 kuukauden seurannassa. Eli näyttäisi siltä, että tietynlaiset aistivajeet voi jopa kiihdyttää sitä kognitioheikentymistä. Ja sitten näihin liittyy myös tavallaan tämmöisiä yksilöllisiä tarpeita. Heikentynyt näkö oli niin kuin selkeästi vahvemmin, niin kuin kuuloa vahvemmin yhteydessä tämmöiseen kykyyn suoriutua arjen toiminnoista, eli se heikensi sitä enempi. Ja varsinkin, kun siihen yhdistyi heikentynyt kognitio. Ja tämä saattaa esimerkiksi korostaa niin kuin ne, joilla on heikentynyt näkö, niin heillä saattaa olla niin kuin suurempi tarve esimerkiksi kotihoidossa kuljetus- ja saattajapalveluille. Eli toki ehkä se RAI-arviointi korostaa sitä kotiympäristössä suoriutumusta, mutta ehkä sitten kokonaiskuvassa me ei saada unohtaa myös sitä, että miten se henkilö pääsee liikkumaan sinne kodin ulkopuolelle, koska jos on näkö vaan heikentynyt, niin aika usein he pystyvät suhteellisen hyvinkin toimimaan siinä kotiympäristössä, mutta sitten voi olla haasteita sitten itsenäisesti päästä kodin ulkopuolisiin palveluihin. Ja sitten taas heikentynyt kuulo oli näköä vahvemmin yhteydessä heikentyneeseen kognitioon, ja täällähän korostuu tämmöinen kommunikaatio-osaaminen, samoin kuin se sitten korostuu myös niissä niin kuin kaksoisaistivajeissa. No, sitten mä tarkastelin tosiaan myös heikentyneen näön yhteyttä kaatumisiin. Tässä ei valitettavasti ollut kuuloa mukana, mutta tarkastelin tosiaan heikentyneen näön ja heikentyneen kognition roolia tässä kotihoidon asiakkaiden kaatumisissa. Ja minua erityisesti kiinnosti se tilanne, että mitä tapahtuu sitten, kun henkilöllä on sekä näkö heikentynyt, mutta lisäksi myös kognitio heikentynyt. Ja täällä jos katsotaan, älkää säikähtäkö, näyttää kauhealta sotkuselta ja ei saa mitään selvää, mutta mä yritän avata tätä teille. Eli tässä on kotihoidon se mun aineisto jaettu 4 eri ryhmää, eli ensimmäisessä ryhmässä, täällä ensimmäisessä sarakkeessa, niin on ne, joilla oli sekä näkönormaali että kognitionormaali. Toisessa sarakkeessa on sitten ne asiakkaat, joilla oli vain näkö heikentynyt, kolmannessa, joilla on vain kognitio heikentynyt, ja sitten tässä viimeisessä siellä oli sekä kognitio että näkö heikentynyt. Ja tämä katkoviiva tässä, tämä 0%, niin tämä kuvaa aineiston niin kuin keskiarvoa, tavallaan keskimääräistä kotihoidon asiakasta. Eli jos se palkkio sinne alaspäin, niin se kertoo, että sitä ominaisuutta esiintyi vähemmän kuin keskimääräisesti niin kuin aineistossa keskimäärin, ja kun palkkio ylöspäin, niin sitä ominaisuutta esiintyi enemmän kuin siinä aineistossa keskimäärin. Eli ensin jos katsotaan kaatumisia. Kaatumiset oli minulla tässä niin kuin jaettu 2, siellä oli 1-2 kaatumista ja sitten oli 3 tai enempi kaatumisia. Niin, toki jos me katsotaan näitä 3 viimeistä luokkaa, verrataan tähän, että se näkö ja kognitio on molemmat normaalit, niin kyllähän niitä kaatumisia näissä muissa luokissa on enempi, mutta kuitenkaan sit niitä kaatumisia ei ole niin kuin keskimääräisen kotihoidon asiakkaaseen verrattuna niin juurikaan enempää näissä, että jos vain se näkö on heikentynyt tai vain se kognitio heikentynyt, mutta sitten se tilanne muuttuu ihan selkeästi, kun tavallaan siihen heikentyneeseen näköön yhdistyy tuo heikentynyt kognitio, niin niiden kaatumisten määräkin lähtee ihan selkeäseen kasvuun. Ja sitten riskitekijöitä, jos katsotaan näitä ei tarvitse niin mitenkään en tarkasti tarkastella, mutta ehkä semmoinen yleishuomio, että tästä näkee sen, että nämä riskitekijät kumuloituu ehkä erityisesti näillä, joilla tämä näkö on heikentynyt, ja sitten myös näillä, joilla on näkö ja kognitio heikentynyt. Mutta siitä huolimatta, että vaikka näillä, joilla näkö vaan on heikentynyt, että vaikka heille ne riskitekijät kumuloituu, niin heillä ei sitten kuitenkaan niitä kaatumisia ole sitten selkeästi enempää. Se, mikä täällä on niin kuin suurin ero näiden ryhmien välillä, niin sehän me nähdään tässä heikentyneessä kyvyssä suoriutua näistä arjen perustoiminnoista, eli niistä ADL-toiminnoista, mitä Katriinakin äsken toi esille. Eli siellähän tapahtuu ihan tosi merkittävä muutos. Ja sitten taas jos ajatellaan niin sitä käytäntöä, niin ehkä
ehkä sitä haluaisin tuoda esille, että aina jos henkilö on kaatunut, niin olisi tosi tärkeää, varsinkin kun me puhutaan ikääntyneistä, niin arvioida sitä, että voiko siellä taustalla olla vaikka heikentynyt näkö. Erityisesti jos me tiedetään, että siellä on jonkinlaista kognitioalenemaa, niin silloin se riski niille kaatumisille on kyllä selkeästi suurempi. Mutta kotiin viemisiksi kanssa sitten viimeisellä dialla, niin no ehkä se, että niillä näöllä ja kuulolla on merkittävä rooli siinä toimintakykyisessä ikääntymisessä. Ja tähän itse asiassa WHOkin on niin kuin tätä asiaa kyllä nyt viime vuosina nostanut esille. Ja sen takia niiden aistivajeiden tunnistaminen on niin kuin tosi tärkeää ja että tehtäisiin sitä arviointia. Ja siksi toisaalta on tosi hyvä, että kotihoidossakin on RAI-väline käytössä ja sillä arvioidaan niitä aisteja, vaikka se ei niin kuin täysin semmoinen kliininen mittari olekaan. Mutta mulla niin kuin väitöskirjan tuloksetkin antoi viitteitä siitä, että ehkä kaikkea aistivajeita ei tunnisteta ja ehkä kaikkea aistivajeita ei ole hoidettu, mitä voisi hoitaa. Joten meillä ehkä saattaa olla tavallaan toimintakyvyn tukemisessa niin kuin tämmöistä hyödyntämätöntä potentiaaliakin vielä tosi paljon, sillä välttämättä tosiaan näitä kaikkia aistivajeita ei ole tunnistettu tai hoidettu. Ja toisaalta sitten taas pitää muistaa myös se, että silloin kun ne aistit on pysyvästi heikentynyt, että kaikkiahan me ei voida edes niin kuin hoitaa, niin silloinhan on tärkeää tunnistaa ne yksilölliset tarpeet ja toisaalta sitten huomioida ne siinä palvelusuunnitelmassa. Mutta kiitos, siinä oli minun papatus.